Ciao! Mä olen Sam Säpäyhöpä ja tervetuloa Hunger Gamesien pariin. Pelaan Mindblacks. En mä tajus just, että mä sylkäsin mun näytöllä. Ei siinä sit mitään. Lähdetään tonne suoraan eteenpäin. Mulla on Knightti ja me voitetaan tää peli. Ei muuten voiteta, ei kun se hakkas kädellä. Ihan sama, jatketaan matkaa, me tänne päin. Jatketaan matkaa. Otetaan tästä miekka. Parempi asia ainakin, mutta ei miekka. Selvis. Aha. Kivimiekka. Ja mulla oli oikein. Joo. Täällä on taas häkser. Jos mulla on knight, niin mä voin viedä sen semmoseen ihan pienen tilaan. Vähän leikkiä sen kanssa. Eiks mitä mä teen? Teen näin. Mä en edes osunut siihen. Nyt mä osuin siihen. En mä oo näin huono. Joo. Mitä? Miksi nyt tulee näin paljon? En tiedä, mä tiedän sun. Siellä. Siinä. Sulla on timanttimiekka. Tai sit on puumiekka, mä en oo sata varma. Näyttää niin samanlaiselta tässä paikassa. Mut sä oot rip silti. Sä oot ihan piru rip. Voi viineri. Sä et pääs pako. Sä muuten teet paljon damagea. Kun vertaa siihen, että sä teet sitä puumia paljon paljon. En kuole. Aistan pientä piilovittuloa tässä. Kun tulit tätä minua vähän. Haha, mä lähden pakoon. Mä en muuten tuu täältä pois, sä et voi pakottaa. Taasko? En valita. Nyt tulee hyvään tahtiin tässä. Mutta mä menen nyt enchanttaa. Okei, sieltä tulee jatkuvia jätkä, sille ei oikein mitään kamaa. Mut mä menen nyt enchanttaa, niin se ei häirinyt minusta. Muuten heitin sinne tavaraa, mitä se tarvii. Taasko? Herranjumala. Mä en vielä kertaakaan nähnyt, miltä nää enchantit näyttää tässä, mutta on siisti. Tää on siisti oikeastaan väkki. Hei, haluatko sä fightaa mun kuikkeli? Haluatko sä fightaa? Mä haistan sen, että sä häksäät, mutta... Okei, unohan. Kuka haluu fightaa? Miks sä vedät soupin, jos sua ees... Kuka ois lyönyt? What the dog? Miks sä kaikki juoksee mun pakoon, hä? Heippa. Sun perässä mä en ainakaan lähde. Älä kuvittelekaan itseasiassa liikoja. I like ducks. I hate you. Miksi kaikki lähtee mua pakoon? Mä en tehnyt vielä kellekään yhtään mitään. No, mä juoksen tänne. Tää kuikkeli nyt ei halua ainakaan tappaa mua. Joka voi olla mulle ihan hyvä asia. Tavallaan. Mut mennään midi. Tässä saattaa olla surlopi rohpi. Joka voi auttaa minua etenemään tässä videopelissä. Täällä ei tullut, eikö nyt tuli supli? Ilmoitus. Mutta se voi olla ihan hyvä asia, että tulee supli-ilmoitus. Koska se tarkoittaa sitä, että mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Eli kaikki on hyvin. Taas! Paljon shartseja tästä pelistä oikein tullut. Tullu paljon shartseja. Hetkinen. Joo. Nyt on tullut aika. Tästä pelistä on tullut paljon. Täällä on mähinät. Täällä on neljän tyypin mähinät. Selvis. Toi ei halua tulla päälle.
Joo, mä syön tästä. Aha. Oh shit. Mä en oo vielä kuollut, mä en oo vielä kuollut, mä en oo vielä kuollut. Nice. Joo, mä otan nyt ton Supplydropin Ironmiakan täältä. Muistaakseni semmonen sieltä tuli. Tossa oli hirveet meinät just äsken. Nyt heittää turhatkamat laavaan tästä. Tää on aika riskialtista, koska kukaan voi putkaa selkään nyt, mutta... Tota jos meidän heitä sitä Ironmiakkaa, on se tässä. Ja. Nyt ollaan vielä elossa. 21 blokkia. Are you serious? Kuka tää nyt sit on? Huoh. Miksei mä saa olla rauhassa? Miksei mä saa olla rauhassa? Häh? Kertoo minulle heti. Miksi mä en saa olla rauhassa? No mikä ton pointti nyt sit ylipäätänsä oli? Sä niin kun hyppäät ihan pirun korkealla. Monta kertaa. Mä saan sun double hiti. Sit mä teen näin. Ja sit saa strips. Mä tarvitsen sun kamo yhtä mihinkään. Kiitos, että räjäytit, niin kukaan muu ei saa niitä. Joo, mulla on hyvät kamat. Nyt mä menen enchanttaa vielä mun ton iron miekan. Ja mä oon voittamaton aika lailla, jos täällä ei ole sitä häkkäriä, mitä tässä alussa sanottiin. Mä oon pelannut tän kyllä ihan pirru hyvin tän peli. Ja viisasti, onneksi mä menin sinne Supplydropille. Jos mä olisin kuollut, mä olisin itkenyt sulle. Mut mä toivon, että me pärjätään tässä pelissä nyt. Mä toivon, että noi osaa lopettaa ton tausta huutamisen tuolla. Noni, ja sit jatketaan. Ne nyt on varmaan vähän hiljempaa, kun mä huusin niille. Ja nyt... Ops, siis mä halusin... Noin. Mun breaking sharpness. Otetaan varmuuden vuoksi sharpness. Noin. Jet tuli. Sharp yksi timantti... Eiku iron miakka. Se on yhtä vaikka timantti miakka. Mulla on niinku paremmat kuin iron fullit. Joten mä voisin vaan ryysiin noiden molempien päälle. Mulla on 4 arroja. Voin heittää kaiken kuran tästä pois. Vaikka pois. 179 blokkia edelleen lähin. Mun on turha lähteä sinne nyt tässä niin kuin ihan DM-alussa. Joten mä... I can talk mic is out of charge. Se on ulkona jarkkeesta. Mä pääsin ainakin sitä blokin lähemmäs ton kompassin avulla. Okei! Mä voin vaan niinku... Periaatteessa vaan bovaa tän kuoleeks tarjoksi. Ja mä oon bovan tän kuoleeks läpä. No! I will definitely die! Vitsi sä trip. Aika mä kuolen tälle. Okei, mä kuolen tälle oikeesti. En mä halua kuolla tälle. Joo, kuolen. Okei. Se ei ollutkaan niin lovi, mitä mä aluksi ajattelin, mutta kiitos kun katsoit, painakaa peukkua, jos me ei spiritte nähdään seuraavassa videossa. Ciao!